Päivän hyvyyttä ja tervetuloa avaamaan tunnelmallisen Tuomas H.K. Turusen Sinä olet syy-kappaleen miksaus. Minä olen Anssi Kippo ja tämä paikka on Astia Studio A:n tarkkaamo ja on tässä Trident Vector 432 miksauspöydän äärellä. Lokakuussa 2023 Tuomas saapui Astia Studiolle taltioimaan livenä akustisen EP:n. Ja akustisella EP:llä soittaa rumpuja ja lyömäsoittimia Patrik Björni ja sähkökitaraa Jukka Jänkälä ja Tuomas hoitaa akkaripuolen ja laulun. Niin ja Jukka on myös taustalaulussa mukana. Ja me päätettiin taltioida tää livenä. Asetettiin kaverit siihen niin kuin samaan tilaan silleen, että katsekontakti säilyy. Ja sitten saatiin monitorointi kohdalleen, niin siinä oli huoneen keskellä DSP:n maksikulma, mihin ajoin pikkasen akkaria ja molempia lauluja. Ja sitten Patrikin kuuntelu tapahtui korvanappien kautta meidän Furmanin luurikuuntelujärjestelmän myötä. Ja livenä siis taltioitiin 4 biisiä. Sitten tehtiin samalla myös semmoinen live-videosysteemi. Ja se pääsit tsekkaamaan sen sitten lopuksi tulee linkki, että mistä sen voi katsoa, tämän Studio Liven. Ja nyt avataan sen miksaus. Ja miksauksessa meillä halusin pitää se tosi simppelinä. Ja alun perin ajattelin, että otan kaikki tomit omilla mikeillä, omille raidoille. Sitten tuli semmoinen fiilis, että ei tää ei ollut niinku yhtään sellainen sessio, missä tommoista voisi tehdä. Ja päätin mikittää rummut Glyn Johns tekniikalla. Eli meillä oli siinä virvelin yläpuolella 4-1-nelkku ja sitten siellä lattiatomin ride-symbaalin kantturoissa oli sitten tää toinen 4-1-4 ja ne panoroin äärilaitoihin. Sitten oli virvelissä 1 lähimikki ja passarissa mikrofoni. Ja passari taisi olla 16-tuumainen, mikä on vähän hämmentävää. Mietittiin, että mitenhän pieni soundi siitä lähtee, mutta kuinka väärässä olimmekaan. Sitten, eli 4 mikillä otettu rummut ja tilamikit laitoin myös, että saadaan sitten pikkasen halutessamme tilaa. Kaikissa kappaleissa sitä ei käytetty, mutta tässä Sinä olet syy -biisissä ne oli käytössä. Sitten oli Jukka soitti sähkökitaraa. Hänellä oli 2 putkivahvistinta mukana ja kaikki kaikupedaalit ja systeemit ja muut. Kaikutankki oli myöskin mukana. Ja otin ne ihan 5-8 ilman grilliä, molemmat vahvarit sopivan välimatkan päästä, että saatiin sinne just oikein määrä kaikkia taajuuksia. Ja Jukka soitti sen niiden vahvareiden ympäröimänä ja sanoi, että ihan törkeä siisti oli vetää, kun ei ollut luureja ja sai niin kuin nauttia siitä akustisesta soundista ja monitoroinnista. Sitten Tuomas soitti akustista kitaraa, joka otettiin sekä piuhalla, mutta myöskin mikillä 452 EB taisi olla siinä. Akustisella kitaralla sieltä tuli toki aika paljon vuotoa, niin kun hommathan vuoti laulumikestä ja muista keskenään, mutta vuoto on itse asiassa aika hyvä asia minun mielestä. Ja sitten kun sieltä tulee sitä vuotoa, niin se myös tarkoitti sitä, että miksauksessa ei kauheasti lähdetty muuttelemaan balanssia tai mitään muutakaan, ettei se sitten niin kuin vaikuttaisi siihen yleissoundiin ja kokonaisbalanssiin. Eli se pidettiin käytännössä aika staattisena, että ainoa mitä tehtiin, niin nostin introon ihan vähän soolokitaraa, koska se tuntui, että se meinasi vähän jäädä sinne alle ja sitten ihan millin tarkkailin laulua. Ja laulut tosiaan päätettiin ottaa Shure SM58, niinhän se U2 Bonokin sellaisella mikillä ihan studioalbumeita tekee. Ja raidat kun käydään vielä läpi, niin meillähän raitakartta sanoo seuraava, että meillä on rummuilla basari, virveli, 2 overheadia ja sitten huone, mikä otti rumpusettiä, mutta toki myös sitten laulua ja sähkistä ja ihan sitä yleisfiilistä. Akkari otettu linjaan ja mikillä, molempia käytin miksauksessa. Sähkökitara otettu 2 raidalle, eli kumpikin vahvari omalla mikillään. Sitten oli 2 laulua 5-8 ja ainoat kanavat tai raidat, missä oli äänitysvaiheessa kompressoria, oli juurikin noin laulut. Siihen otin tuolla 117 pistin silleen, että saadaan homma pysymään hyvin paketissa ja sitten vielä niin kuin, taustalauluun ei tehty mitään niin kuin lennossa muutoksia, mutta liidilaulun vähän tarkkailin, jos tuli jossain kohtaa hiljempaa, niin nostin vähän sitä gainia ja sitten siinä äänitysvaiheessa siis ja sitten laskin siellä, kun tuli vähän voimakkaampaa tuuttausta. Eli yhteensä meillä oli raitoja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ja 12. 24 raitasella Otarin MTR 90 Mark II 2 tuuman eli 5 senttiä leveätä magneettinauhaa pyörittävällä nauhurilla se taltioitiin. Ja poikkeuksellisesti miksauksessa en käyttänyt automaatiota. Jos olet katsonut aiempia jaksoja, niin sieltähän löytyy sitten System 4
automaatiojärjestelmä, mikä on tähän miksauspöytään integroitu, ja sitä ajetaan SMPT-aikakoodilla, niin koin, että sitä ei tarvinnut nyt laittaa. Eli ei meillä ollut mitään automatisoitavia juttuja, että se tehtiin ihan manuaalisesti, eli laitoin biisin pyörimään, pistin Studerin A812 varttituuman nauhaa pyörittävän miksausnauhurin äänitysmoodiin ja sitten nostin masterin ylös ja avasin siitä kohtaa sitten hanoja, jos sille tuntui, että haluttiin joku alkuintro ottaa ilman, että siellä on vaikka laulumikit kuuluvissa, mutta aika silleen niin kuin simppelisti mentiin. Tässä on aika mielenkiintoinen nyt sitten näissä kanavissa, eli rummuissa ei ole EQ:ta ollenkaan. Ei niin kuin tässä virallisella isolla liuvulla, eikä myöskään sitten laitoin virveliin pikkasen parallelia, että siinä on pykäläkompuraa, äänitysvaiheessa siis ei ollut rummuissa kompressoria, niin virvelissä on vähän kompressoria laitettu miksauksessa parallel-kanavaan, mutta ei EQ:ta missään rumpukanavassa. Akkarikitara, ei EQ:ta, se on ihan äänityssoundilla menty. Sähkökitarassa aivan millin avasin yläkertaa, eli Aleksi Laihon kanssa, kun aikanaan tehtiin paljon levytyksiä, ja Allu dikkasi ihan valtavasti siitä, että sinne sai, niin kun, hän käytti termiä scarpens, joka tarkoitti niin kuin näin yleiselle kielelle käännettynä 15 kHz, eli avataan sitä niin kuin ilmaa sinne kitaran yläkertaan. Ja hän dikkasi siitä ihan valtavasti, että se antoi niin semmoista niin skarppiutta, että se kuulee, että onko se oikeasti soitettu niin kuin kohdalleen vai meneekö pieleen. Ja tähän halusin myös laittaa Jukka Vetinin älyttömän hyvällä fiiliksellä ja tatsilla ja myöskin soundilla, niin avasin pikkasen sitä skarpenssia sinne yläkertaan. Toi näyttäisi olevan semmoinen 2 desibeliä, aika tarkalleen 15 kHz siitä ylöspäin ylähyllyllä. Mitään muuta ei ole laitettu. Molemmat laulut tosiaan SM58 taltioitu ja kompressorin läpi on äänitysvaiheessa, niin sinne myöskin tein saman, että ihan vähäistä niin kuin ylintä yläkertaa hyllyllä, ehkä 16 kHz ylöspäin ja puhutaan niin kuin 1,5 desibeliä molemmissa kanavissa. Parallel-puolella meillä oli akkariin laitoin semmoisen niin kuin LA4-kopio, mikä on Finvoxin huoltoveikkonen joskus tehnyt 80-luvulla. Näin minulle on kerrottu, niin meiltä löytyy sellainen kaksikanavainen kompura täältä, niin pistin sitä, koska halusin saada vähän semmoista sen tyyppistä soundia siihen, ja etenkin kun siinä ei äänitysvaiheessa ollut mitään kompuraa, mutta on tosi hiljaisella, että se on niin kuin ihan vähän blendattu sinne sekaan. Sähkikseen laitoin poikkeuksellisesti 117 halusin saada vähän sitä luunappia siihen soundia. Siellä oli aika hienoja muutamassa kappaleessa. Tällä EP:llä on pedaalia käytetty myöskin, missä on kompuraa, ja se antoi mielestäni hyvää tatsia sinne, niin halusin pikkasen vielä antaa sellaista, että se antoi pykälästä energiaa, mutta siis tämäkin on nämä sähkökitaran parallel-kanavat on aika hiljaiselle laitettu, että ne on vaan niin kuin tyylin mausteena. Ja sitten taustalauluun meillä ei ole mitään kompuraa miksausvaiheessa. Liidilaulun ajoin sitten viereiseen kanavaan ja sieltä kytkin 176 ja se pikkasen niin tasoittelee sitä siellä vielä, mutta sekin on aika hiljaa siinä mukana, että siinä ei ole mitään muuta. Ja tosiaan EQt myöskin käytiin läpi, kompurat käytiin juuri läpi. Efektipuolella meillä on EMT 140 70-luvun stereo plate reverb, Pave Maijasen vanha, laitettu silleen, että on niin paljon dikkaillut 70-luvun Elton John ja muiden albumeita tuossa viime aikoina, missä on niin yksi ainoa reverb-unitti, mihin on kaikki ajettu. Joten sillä systeemillä mentiin. Meillä on pasarit, virvelit, rumpujen overheadit ja akkarit ajettu sinne ja liidilaulut. Sähkökitaraa en halunnut ajaa sinne, koska siinä oli niin magee se Jukan kaikutankki. Ja itse asiassa siinä oli hyvin samanlainen soundi niin kuin tuossa meidän EMT 140 Plate Reverbissä, joten jätin sen sitten kaiuttamatta miksausvaiheessa, mutta siellä ne aika hyvin istu samaan tilaan. Sitten liidilauluun päätin pistää vielä Revoxin B77 pikkasen delaytä, mutta se on aika mausteena kyllä siellä, että ei siinä ihan hirveästi ole. Ja tässä on käytännössä koko meidän miksaussetti, että niin kun ensimmäisenä päivänä sessiosta niin me saatiin äänitettyä 4 biisiä, miksattua 1 biisi. Niistä kaikista biiseistä äänitysvaiheessa kuvattiin video, siis ihan se live-otto saatiin talteen. Ja sen lisäksi vielä kuvattiin haastattelupätkät dokkaria varten, eli oli aika hedelmällinen päivä. Tokana studiopäivänä miksasin 3 seuraavaa biisiä, tein masteroinnit ja C-kasettikopiot, ja vähän jäi vielä aikaa käyttämättä, ei mennyt edes kokonaista toista päivää. Tämä live-taltiointi oli ihan mahtavaa, pikkasin ihan älyttömästi.
Poikkeuksellisesti nyt sitten tähän sessioon kytkin Tridentin Master-kompressorin aivan hitusen tasoittamaan niitä niin kuin kovimpia piikkejä. Siinä on aika paljon dynamiikkaa kuitenkin ja me ei rajoitettu sitä millään tavalla. Ei äänitysvaiheessa eikä miksausvaiheessa. Liidilaulua tarkkaili vaan, että se pysyy hallussa, mutta kaikki muut tuli sieltä niin elävänä niin kuin ne nyt sieltä soittajasta lähti. Ja halusin pistää poikkeuksellisesti ton master-kompuran, mutta se on silleen, että se niin kuin vaan välähtää ehkä 2-3 kertaa tämänkin biisin aikana. Ja sitten meillä oli käytössä myös Clark Technicin Master EQ, mistä laitoin ihan alinta alakertaa ja ihan ylintä yläkertaa, koska tuntuu, että se tekisi tälle nyt vielä sitten niin kuin semmoisen yhden pienen extra boostin, ja siinä ne aika pitkälti on. Sinä voit seurata tämän äänityspäivän tapahtumia Astia Studion Instagramista. Tuossa on linkki, klikkaa siitä ja siellä on meidän kohokohdissa löytyy koko päivän ajan. Pistin sinne Instaan story-muodossa näitä, että mitä tapahtuu ja minkälaisella kattauksella siellä on kaikki niin mikitykset näkyy ja muut, niin se kannattaa käydä tsekkaamassa. Ja sitten tähän alle tulee noin pätkähtääpi vielä linkki tähän Tuomaksen huikean hienoon kappaleeseen, joten ota biisi haltuun, dikkaile siitä ja laita vaikka tuohon alle kommentti, että mille veisus justa kuulostaa. Kiitosten paljon. Tämmönen oli meidän miksauksen avaus tällä kertaa ja sinä olet syy, Tuomas J.K. Turunen, huikean hienoa musiikkia. Nähdään seuraavalla kerralla. Hehulei!